Abbas ottaa arskaa. Morjesta pöytään. Se olisi taas Abbas ottaa arskaa. Ja 30 päivän niin kuin tätä kuuta meillä olisi sitten tarkoitus järjestää live-lähetys siitä. Ja siinä me laitetaan Arnoldit ihan totaalisen oikeaan järjestykseen, miten ne kuuluukin laittaa. No, nyt me ollaan sitten siirrytty jo 2000-luvun puolella ja 2000-luvun avaa. Elokuva nimeltä Six Day, eli kuudes päivä. Kyseisen elokuvan ohjaajaksi valikoitu sitten nouseva semmoinen ohjaaja nimi nimeltä Roger Spottiswoode. Mies hän ohjasi myöskin tämmöisen oikeasti 80-luvun lopussa todella loistavan thrillerin nimeltä Shoot to Kill, joka on semmoinen eräänlainen sarjamurhaajatarina, ja suosittelen sitä, kattokaa se, se on vähän vähemmän tunnettumpi elokuvia häneltä. Mutta ohjaajana hän tuli ehdottomasti kuuluisaksi siitä, että hän pääsi myöskin ohjaamaan James Bondia, eli Tomorrow Never Dies on hänen käsialaa. Vaikka ei se Bondi mikään kaksinen on, mutta voitte kuvitella kuitenkin, että missä huudossa ohjaaja oli siihen aikaa. No, käydään sitten elokuvan juonen kimppu. No, Arnoldi esittää Adam Gibson nimistä tyyppiä, joka tulee eräänä iltana himaan ja huomaakin, että klooni pyörii siellä jaloissa. Ja siellähän me sitten aletaankin vähän miettimään, että miten noista tilanteessa selvitään ja kumpi on kumpi. Ja siinä aletaan vähän niin kuin selvittämään semmoista salaliittoteoriaa. Ja tätä mä muistan, tätä käytettiin tosi paljon, käytettiin erilaisissa sketsiohjelmissa nimenomaan tämän elokuvan tapahtumia. No, mä en ala tuosta juonesta sen elempää selittää, mutta jotenkin joo, että nyt me ollaan siirrytty tähän 2000-luvun puolelle. Ja totta kai silloin niin kuin jotenkin tuntui, että tämän tyylisiä skifileffoja tuli oikeasti todella paljon. Tähänhän oli oikeasti saatu aika hieno budjetti ja tälleen, ja elokuva näyttää ihan kivalta ja tämmöistä, mutta kuten on sanonut, niin Arnoldista on jotain nyt tosi pahasti lähtenyt kadoksiin, ja elokuva ei pysy ainakaan Arnoldin kohdalla millään tavalla kasassa. Olisin halunnut tykätä tästä oikeasti enemmän ja tälleen, että olihan tämä nyt sellainen niin kuin vähän piereskellään tuohon Riikoolin suuntaan, mutta ei kuitenkaan päästä lähellekään sitä. Oli kuitenkin näyttelijöihinkin painostettu. Tähänhän oli esimerkiksi saatu Robert Duvall näytteleen, joka on mun mielestä semmoisia ehkä aliarvostetumpia semmoisia vanhoja legendanäyttelijöitä, jotka mun mielestä kuuluu jopa tuohon Klintti-osastoon. Sen verran jäärä veteraani on kyseessä ja tehnyt todella upeita teoksia, niin hänet saatiin myöskin tähän elokuvaan, mutta muuten elokuva on oikeasti aika sieluton. Tämä on tätä seikkailua Riikoon hengessä, mutta ei kuitenkaan sinne päinkään. Ja tähtiä hän tälle totta kai pitäisi antaa. Ja mä en haluaisi alkaa jaarittelemaan pitempään, koska oikeasti näitä leffoja tulee tämän päivän aikana jonkin verran tässä. Niin mä lyön tähtiä tälle 2 kappaletta ja ne saa mun puolesta riittää. Mä tiedän kyllä ihmisiä, jotka oikeasti tykkää tästä elokuvasta, enkä mä voi todellakaan syyttää heitä siitä. Abbas ottaa arskaa. Arnoldi hän piti tuossa 2 vuotta taukoa, tai ei itse asiassa edes pitänyt, vaan tämä elokuva kuvattiin 2001 vuoden alussa, eli Collateral Damage. Ja kyseisen elokuvan ohjaajaksi valikoitu Andrew Davies. No, mies, joka on tehnyt muun muassa Kaappaus merellä ja Takaa ajetut, joten niin kuin, hän on ihan oikeasti Oscar Caliber ohjaaja ja kannattaa tutustua hänen tuotantoon. Eli tämä Collateral Damage, eli Sivulliset uhrit. Jolle ette tienneet, niin tämähän joutui aikanaan 2001 vuoden aikana aikamoiseen sensuurin kohteeksi, koska oli tapahtunut nämä New Yorkin nämä terrori-iskut, ja tämän leffan piti tulla niihin ajankohtiin silloin ensi iltaan. No, arvatte, tuliko ensi ilta? Ei varmasti. Tätä lähtiin niin kuin miettimään, että annetaan tämän ajan vähän laantua pois ja tehdään se sitten, tai tuodaan se sitten uudestaan ensi iltaan. Tässähän on juonena siis, että Arnoldin perhe joutuu terrori-iskun kohteeksi, tai siis siinä joutuu aika moni ihminen terrori-iskun kohteeksi, ja Arnoldi lähtee sitten selvittelemään sitä.
niin kuin, ja tiet johtavat muun muassa Kolumbiaan. Ja sieltähän sitten aletaan sitä itse terroristia hakemaan pois. Leffa ei sinänsä niin kuin oikeasti mikään kaksinen, mutta te varmaan kuvittelette, että millaisen myrskyn keskellä tämä leffa silloin joutui. Ja ei voi syyttää, että minkä takia tätä sitten viivystettiin, että saatiin ulos. Ja se sitten myöskin näkyy taloudellisissa voitoissa. Leffa kerättiin vähän jopa unohtaa. Ja semmoiset muut leffat alkoi tulemaan, esimerkiksi Marvelit alkoi tulemaan tohon aikaan tosi tosi pahasti pinnalle ja väkisinkin söi sitä Schwarzeneggerin suosioa. 2002 hän tämä ilmestyi sitten ulos ja sai myöskin mun mielestä Suomessa menestyi ihan ok ja Euroopassa ja kyllähän tämä nyt itse itsensä takaisin teki, mutta vääjäämättä tämä oli edessä se aika, että Schwarzeneggerin aika alkoi olemaan jo tässä ja se alkoi näkymään niin kuin lippuluukulla ja todella todella isosti. Ideaköyhä leffa häntä oli myöskin jollain tavalla, mutta tämä leffa sai semmoista eräänlaista pontta kuitenkin sillä, että tätä mainostettiin vähän, että tämä leffa kiellettiin, koska terrori-iskot tapahtui. Ja sillä sai pientä niinku tuulta tähän hommaan, mutta leffana tämä ei oikeasti mikään hirveän kaksinen ole. Näitä tähtiä nyt pitäisi antaa ja mä annan myöskin tälle elokuvalle 2 tähteä. Tästä elokuvasta on kyllä hienoja tarinoita, mitä on tapahtunut kuvauksissa, muun muassa Jen Leguizamo ja mitä näitä kumppaneita on ollut. Ne on kertonut, että Schwarzenegger on ollut aivan hulvaton kuvauksissa ja mitä siellä on tapahtunut, niin kannattaa oikeasti käydä googlettamassa vaikka Collateral Damage ja Interviews, niin sieltä tulee hyvää läppää. Meidän siitä pelkästään tulee 5 tähteä, meidän Arnoldi on ollut oikeasti hulvaton mies. Abbas ottaa arskaa. Ja vuonna 2003 hän sitten ilmestyi 3. osa tälle Terminator-sarjalle. Tämä James Cameron ei enää halunnut tämän sarjan kanssa olla enää varsinaisesti missään tekemisissä, joten ohjaajaksi valikoitui sitten Jonathan Mostow, joka oli tehnyt tämmöisen sukellusveneen elokuvan kuin U-571, joka taisi olla joku ihan pienekko hittikin tuolla maailmalla. Mutta hän kuitenkin valikoitu sitten ohjaajaksi. No, tämä 3. hän siis Rise of the Machine, eli onko tämä nyt koneitten kapina, kun tämä oli tämä suomennus. Niin tässä hän on juonena siis se, että tämä T-800 sitten saapuu suojelemaan John Connoria ja hänen tulevaa naisystäväänsä, joka niin kuin ne ei edes tiedä, että he tulevat joskus vielä paneksimaan keskenään. Ja tulee suojelma heitä ja suoraan sanottuna alkaa täysin plagioitu toiminta-elokuva T2:sta, eli Terminator 2:sta. Vailla loppujen lopuksi mitään erityistä väkivaltaa, vailla loppujen lopuksi mitään erityistä semmoista toimintakohtauksia. Pääosan esittäjät olivat vailla karismaa. Tähän on pääosan saanut Claire Danes ja Nick Stahl. Ja toki Arnold Schwarzenegger, joka sitten otti siihen aikaan ehkä sen kuuluisamman, kovimman mies palkkion, mitä voi laittaa tätä elokuvalle. Eli hän taisi saada tästä elokuvasta tasan $30 miljoonaa, joka on ihan ok mukin menevä raha. Mutta mitä tässä nyt 3:sta voi sanoa? Tässä 3:ssa kaikki on vähän pienempää, mitä 2:ssa on. Eli kun vedetään 2:ssa, niin oikeasti pistetään paikkaa paskaksi ja sitä rahaa näkyy, että ihan kunnolla menee savuna ilmaan, niin tässä elokuvassa se muutamassa kohtauksessa se massi näkyy, mutta ei niin pahasti kuin esimerkiksi Terminator 2:ssa. Elokuvassa on hetkensä, esimerkiksi semmoiset kuin se kohtaus, missä Terminator roikkuu siinä nosturiautossa kiinni ja sitten vedetään sen kadun läpi, niin se oli oikeasti hienosti tehty ja oli semmoinen, että vau, että nyt ollaan asian ydimessä, mutta sitten taas seuraavassa kohtauksessa jotenkin taas näkyy, että
että nyt ollaan taas teknisesti jotenkin niin perseellään. Esimerkiksi hautausmaakohtaus ei ollut mun mielestä mitenkään hirveän kaksisesti tehty, kun se oli siinä, tulee sillä arkulla ulos ja alkaa sitten tulittaa niitä kyttiä paskaksi. Eräänlaista moraalisarnaa hän tämäkin elokuva pitää sisällään, mutta ei niin pahasti kuin kakkosessa. Ei silleen jää hämäämään, mutta tämä elokuva on kuitenkin aika sieluton kakkosen verrattuna. Joten jonkinnäköiset tähdethän tälle pitäisi antaa. Loppujen lopuksi kun alkaa miettiä, ei tämä T3 edes jää hirveän kauaksi tuosta kakkosesta, mutta kuitenkin sen verran, että ei niitä voi samassa lausessa mainita. Joten T3:lle mä lyön 2,5 kappaletta. Mun mielestä ihan mukin menevä. Ei tälle oikein enempää voinut antaa. Mutta 2,5 kappaletta saa riittää ja... Abbas ottaa arskaa. 2004 hän Arnold Schwarzenegger tapasi sitten Jackie Chanin tuolla Hollywoodin kermapersepiireissä. Ja heille tuli semmonen, että Chani hän meni kysymään, että lähkö hänen leffa johonkin pieneen sivuosaan. Ja Arnold hän sitten lähti. Elokuva nimeksi tuli sitten... mikäs tää nyt oli? Around the World with 80 Days. Eli maailman ympäri 80 päivässä. Tähän on tää legendaarinen seikkailutarina, mikä kertoo tästä Passepartoutista ja mikä se toisen äijän nimi oli? Phileas Foggista, joka sitten lyövät vetoa, tai Phileas Fogg lyö vetoa, että hän pystyy 80 päivässä vetämään maailman ympäri. Ja tähän alkaa sitten semmoinen aivan käsittämätön seikkailu ja mitä pitää sisällä vaikka ja mitä. Tämä on tosi klassinen tarina, kannattaa oikeasti lukea se kirja. Ja Schwarzeneggeria hän esittää Prince Hapia, joka sitten oli oikeasti oikein. Schwarzenegger pääsi vähän revitteleen. Tässä laitettiin semmoinen hassu perukki päähän ja Schwarzenegger puhui hassusti ja hän näytteli hyvin tässä. Mutta täytyy sanoa, että Schwarzeneggerilla olisi toivonut vähän enemmän tätä ruutuaikaa tässä leffassa, mutta ei sitä oikein irronnut, niin mitä tästä nyt voi sanoa? Tämä on tosi perinteinen seikkailuelokuva, missä sitten tämä Jackie Chan käytännössä hoitaa tämän toimintapuolen ja Steve Coogan hoitaa tämän komediapuolen. Ja sillä tavalla tämä niin kuin buddy-leffana sitten toimii. Tässä muuta, no... Hienoja maisemia, paljon on kyllä käytetty myöskin rahaa tähän elokuvaan ja mun mielestä tämä taisi olla jopa pienokkoinen menestys tuolla maailmalla ja en voi syyttää, seikkailuelokuvia tuli tohon aikaan vähän liiankin vähän, että ne oli vähän liian tämän Pirates of the Caribbeanin varassa ja oli virkistävää nähdä, että vanhoista klassikoista sitten tehtiin kuitenkin ihan ok muunnelmia tähän päivään. Chani näytteli hienosti, Schwarzenegger näytteli hienosti ja etenkin Steven Coogan näyttelee todella hienosti. Hän on mun mielestä yksi maailman aliarvostettumista komedionäyttelijöistä ja, tai koomikoista ylipäätänsä ja hänelle toivoisi vähän enemmän. Mutta annetaan nyt tähdet tälle ja mä annan tähtiä tälle 3 kappaletta. Viihdyn oikein hienosti ja mä pidän siitä, että kuvataan eri puolella maailmaa ja tehdään hienoja seikkailuita, tuodaan esimerkiksi kulttuureja lähelle, niin tässä elokuvassa ne tuodaan todella hienosti esiin. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 2005 ilmestyi Arnold Schwarzeneggerilta semmoinen elokuva kuin Kid and I, joka oli Tom Arnoldin tähdittämä komedia ja Arnold Schwarzenegger näytteli siinä jotain pientä sivuosaa ja mä oon niinku päättänyt, että tämmöiset jutut mä jätän vähän niinku pois. Mulla ei oo sitä leffaa itsellään ja mä en oo nähnytkään kuullutkaan koko jutusta, mutta no, jos mä jossain kohtaa siihen törmään, niin tuun ehkä sitten katsomaan. No, ja samalla sitten tää kuvernööriaikakausi hän sitten Schwarzeneggerilla alkoi. Ja seuraava elokuva, mikä häneltä sitten ilmestyi, oli epävirallisesti Expendables, joka ilmestyi sitten 2010. Yhtä ainuttakaan Expendables-leffaa mä en tule arvostelemaan. Jos haluatte tietää, mitä Expendables-leffissa tapahtuu, niin kattokaa. Apassilla on asiaa Stallone, Stiistai ja sitten Van Damme-jaksot. Niissä mä käyn Expendablesit kaikki läpi.
pohja myöten silleen, että saadaan kunnon arvosana niille. Ja seuraava leffahan sitten Arnoldilla ilmestyi 2013 nimeltä Last Stand. Ja tähän oli sitten tämä Arnoldin tämä paluuelokuva, ja tätä elokuvaa oikeasti jengi odotti aika vesikielellä, ja tähän ilmestyi muun muassa myöskin Suomessa elokuvateattereihin asti. Kyseinen leffa sijoittuu tähän Meksikoin ja Jenkkien rajakaupunkiin, jonka kuvernöörinä, tai siis joka poliisipäällikkönä sitten tämä arska toimii, ja hänen nimi on Ray Owens, ja hän toimii tämän kylän kyttänä, ja he saa sitten vihiä, että sinne on tulossa kartellia, ja läpi sieltä superautolla, jolla on ihan kunnon panssarivoimat siinä autossa kiinni, ja siellä muutama panttivankikin taisi olla siellä auton sisällä. Ja ne alkaa sitten valmistautua, että se auto sitten saapuu tonne kylään. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Yeowoon Kim. Jolle ette tiedä, kuka mies on, niin hän on ehkä tehnyt sellaisen niin kuin kansainvälisesti ehkä viimeisemmän semmoisen vähän sokeraavamman niin kuin kauhuelokuvan nimeltä I Saw the Devil. Ja mä ihan oikeasti suosittelen, katsokaa se. Se on täysin eri, se on täysin muuta, mitä te luulette. Ja katsokaa, mies on oikeasti tosi pätevä ohjaaja, mutta huomaa sen, että tässä hänellä on lyöty vähän niin kuin käsiraudat käsiin, että sä et ihan kauheasti saa määrätä täällä, mitä tehdään. Ja elokuva myöskin sitten näyttää myöskin siltä. Se on aika hengetön, ja sitten on haluttu saada lisää katsojia, niin tähän on palkattu sitten myöskin komediallisia näyttelijöitä. Ja yksi heistä oli muun muassa Johnny Knoxville, eli tämä Jackass-poika. Ja hän sitten näyttelee myöskin toista pääosaa tässä, ja hänen rooli on olla sitten hassu, ja hänen tehtävä on olla vähän semmoinen kömpelöhkö. Ja tähän leffaan sitten saatiin vähän sellaista, sanotaan näin 80-luvulla tämän tyylisiä leffoja tehtiin tosi tosi paljon. Mutta tästä leffasta puuttuu taas kerran sielu, ja Schwarzeneggeristä jotenkin tuntuu, että okei, häntä vähän jännitti, tai oltiin vähän niin kuin siinä pisteessä, että hänen pitäisi alkaa nyt omaa näyttelijäuraa taas uudestaan kehittämään tästä ylöspäin. Mutta jäi kuitenkin sitten semmoinen fiilis, että otettiin ne ilmaiset rahat pois sieltä kuleksimasta, ja ei siinä, ei voi Arnoldia siitä syyttää. Elokuva ei loppujen lopuksi ole sitten kauhean kaksinen, alkaa jopa jossain kohtaa oikeasti tosi pahasti puuduttamaan, ja tulee semmoinen tylsä leffa. No, lyödään nyt ne tähdet, ja en mä nyt oikein osaa sanoa. No, mä annan tälle 2 tähteä. Tää on tätä peruspuuroa. Ei tää nyt paremmaksi muutu, vaikka kuinka yrität sitä sekoittaa vaikka millä erilaisilla mausteilla. Apasiottaa arskaa. Vuonna 2013 ilmestyi elokuva nimeltä Escape Plan. Ja tämähän oli sitten tää kuuluisa Stallone versus Arnold-elokuva, ja viimeinkin nämä 2 tähteä saatiin ihan täyspäisesti sitten näyttelemään samassa elokuvassa. Tämä elokuva on arvostettu sitten tuossa Stallonen tiistaissa, joten käykää katsomassa sieltä se jakso, niin saatte sitten arvosanan sieltä esiin. 2014 hän sitten ilmestyi Arnoldilta elokuvan nimeltä Sabotage, ja ohjaajaksi valikoitu mies nimeltä Steven Ayer. Itse asiassa mies on tehnyt oikeasti tosi tosi hyvän semmoisen niin kuin found footage elokuvan nimeltä End of Watch, joka sai Suomessa niinkin hienon suomennuksen kuin Poliisit. ja sitten siis joka kertoo sellaisesta niin kuin yhdestä työvuorosta poliisit jengialueella, ja ne joutuu sellaisen niin kuin jengin takajon kohteeksi. Kannattaa oikeasti katsoa, kyseistä leffa näyttelee pääosaa Jake Gyllenhaal. Hieno elokuva ja tosi ahistava sellainen, mutta semmoinen kannattaa häneltä katsoa. No, käydään tämän leffan kimppuun. No, tämähän kertoo tästä, Arnoldi näyttelee John Bridger, mikä Wharton.
vittu mitä nimiä lyöty Arnoldilla ja se puhuu niin saatana huonoa enkkuu. Niin tota, ja hänellä on semmonen, no hän on, tää on semmonen erikoisjoukkoporukka, joka käy sitten jotain kartellia paikkoja pistämässä paskaksi ja herran keikan jälkeen sitten huomataan, että alkaakin joku kartellin jäsenistä tai joku ei kauheasti tykännyt, mitä hänelle tehtiin ja erään keikan jälkeen ja sitten alkaa semmoinen näin, että ne kaikki ihmiset, jotka siihen projektiin osallistui, niin alkaa yksitellen niiden päitä putoamaan. Ja juoni oli mun mielestä siinä. Siitä ei tarvi oikeasti, jos mä lähden tätä enempää niin kuin avaamaan, niin tästä leppasta teille ei jää sitten sen enempää yhtään mitään käteen. Ensinnäkin täytyy sanoa, että Schwarzenegger on ottanut taas semmoisen peliliikkeen taaksepäin, että lähdetty taas tekemään uskalletumisesti näitä väkivaltakohtauksia, mutta elokuvan ongelmaksi oikeasti muodostuu, no vittu jos mä paljastan tämän loppukohtauksen, niin kuin, että miten epäuskottava tämä sitten loppujen lopuksi oikeasti on. Vaan tota, ja leffassa muutenkin, niin kuin, tässä taisi olla verikohtauksia, esimerkiksi verisiä ampumisia, niin ne oli kuitenkin valtaosa tehty sitten tietokoneella ja ne mun mielestä niin kuin, ne ei ikinä näytä hyvältä sitten valkokankaalla. Mä en ole nähnyt oikeasti yhtään hyvää tietokoneella tehtyä ammuskelukohtausta vielä valkokankaalla ja mä ihan oikeasti toivon, että ihmiset tajuaa sen tekijät itse, että practical effectit on se juttu. Ja se on se ainoa ihan oikea tapa sitä tehdä. Tässä elokuvassa hän yritettiin sitten lyödä tuota verta vähän niin kuin tuohon kehiin niin kuin tietokoneen avulla ja mun mielestä se ei kauhean hyvin toiminut ja elokuva kärsi senkin takia tosi paljon. Toinen miinus tästä oli se, että tämä oli aika yllättävän pitkä, että tämä niin kuin kesti, mitä tämä nyt kesti, 105 minuuttia vähän päälle. Ja tämän aiheiset leffat eivät saisi oikeasti kestää niin pitkään, koska silloin sä joudut alkaa selittelemään sun muuta. Tähän leffaan aikanaan yritettiin saada paljon näitä uuden aallon näyttelijöitä, mutta ei saatu ketään muuta kuin pelkästään Sam Worthington. Ja Sam Worthington tuli oikeastaan sen takia, että hän sitten näytteli yhtä iso roolia tuossa Terminator 4. Salvationissa. Mutta no, annetaan nyt tähdet tälle elokuvalle ja jotainhän tälle nyt pitäisi sitten oikeasti keksiä, niin mä annan tälle 2,5 kappaletta. Yllättävän hymin mä tämän kanssa kuitenkin viihdyin ja tälleen. Abbasi ottaa arskaa. Vuonna 2015 hän Arnoldi sitten päätti vähän ruveta vakavoitumaan ja otetaan toi toimintavaihde vähän pois päältä ja katsotaan mihin ura vie. Ja 2015 hänelle lyötiin sitten käteen tää käsikirjoitus nimeltä Maggie. Ja tämähän on tää zombietarina, missä isän tyttö saa osumaa ja hänestä tulee zomppari ja isä on päättänyt, että hänen tyttöä ei murhata ja hän yrittää suojella sitä loppuun asti. Täytyy sanoa, että Arnoldi on lähtenyt tosi rohkeasti, että tätä on lähdetty tosi vahvan draaman kautta niin kuin rakentamaan. Elokuvan ohjaajaksi hän päätyi Henry Hobson ja hän ei ollut oikeasti tehnyt sen kummemmin mitään. Ja hän, tämän leffan jälkeen hänestä hän on tehnyt oikeasti todella paljon TV-tuotantoa ja on kyllä niin kuin, sen verran täytyy kyllä sanoa, että ainakin Arnoldille täytyy nostaa hattua, että hän on ihan oikeasti lähtenyt rohkeasti kokeilemaan tätä. Tässä ei kauheasti budjettia ole, vaan tämä oikeasti sijoittuu vähän lähimmäksi semmoista keskellä jorpakko olevaa niin kuin hökkeliin ja siellä tapahtuviin draaman kaariin. Ja olen sitä mieltä, että Arnoldi oikeasti näytteli koskettavasti jopa joissain kohtauksissa, mutta kun toi koko zombi-genre alkaa olla jo vähän liian kulunut jo tässä vaiheessa, vaikka on tämän jälkeenkin on tullut loistavia zomppari-leffoja, mutta tämä leffa kuitenkin tuli siihen aikaan, että
näitä zomppari-leffoja oli tullut tosi paljon ja se koko genre oli hiipumassa. Ja Arnoldilla vähän niin kuin odotti jopa, että sabotaasin jälkeen tulee jotain vähän niin kuin extreme väkivaltaisempaa. Mutta ei, jätkä löi täysin jarru päälle ja alettiin tekemään semmoista niin kuin genre-elokuva-draama-vivateen. Ja no, ei siinä, ei mulla sinänsä varsinaisesti mitään pahaa tästä ole sanottavaa, mutta kun näitä zombileffoja on oikeasti, mä tiedän vittu miljoona parempaa zomppari-leffaa ja tämä ei välttämättä, tämä ei ole niitä genren kärkipää elokuvia, mutta kuitenkin mä haluaisin tälle ihan kohtalaiset arvosanat antaa. Ja arvosanoa, että tähtiä mä lyön tälle 2 kappaletta. Enempää ei oikein voinut sanoa. Olihan tämä kivasti kuvattu ja oli tämä kiva värinen ja tämä kiva tämä maailma sun muuta. Mutta kuten sanoin, näitä zomppari-leffoja on tehty niin maan perkeleesti ja tämä valitettavasti hukku sinne massaan, vaikka elokuvaa tähdittääkin Arnoldi. Abbasi ottaa arskaa. Vuonna 2015 hän sitten ilmestyi tämä Arnold Schwarzeneggerin Terminator 5, eli tämä nelosen Salvationin jälkeen. Mä en viittinyt arvostella sitä, koska siinähän on Arnoldi tehty kokonaan tietokoneella, niin mä en sitä viitti lyödä siihen, koska Arnoldi ei sano mitään siinä. Joten seuraava Terminator-leffa, mitä Arnoldilta ilmestyi, oli tämä Terminator Genesis. Ensinnäkin tämä lähtee siitä liikkeelle, että ne löytää sen aikakoneen ja pistääkö sen kuntoon sun muuta siinä. Ja sitten ne pistää sen Kyle Reesin siihen koneeseen. Tämä niin kuin selitetään juurta myöten. Ja sitten heti kun hän sitten päätyy sinne maahan, niin alkaa semmoinen suoraan sanottuna niin kuin Marvel-elokuva. Tässä Terminaattorissa on ihan selvästi yritetty kosiskella Marvel-kansaa Terminaattorin aiheen. Ja sitä on lähdetty myöskin lähestymään sen mukaan. Paljon on tehosteita, paljon on semmoista, niin kuin, sanotaan näitä näyttävyyttä, tällaista näin, mutta elokuva itsessään täysin tyhjä ja mitään sanomaton. Kaikki hahmot tässä elokuvassa, paitsi Terminaattoria tietenkin lukuun ottamatta, ovat täysin turhia. Mä en usko Sarah Connorin hahmoon tässä alkuunkaan. Mä en usko Kyle Reesin hahmoon tähän alkuunkaan. Mä ainoastaan uskon Arnold Schwarzeneggerin hahmoa tässä. Kaikki muut hahmot on täysin turhia. Ja musta jotenkin tuntuu, että ne oli halunnut vetää semmoisen melkein 3-tuntisen elokuvan läpi silleen näin, että yhdistetään 1 ja 2 kaikki parhaat puolet ja lyödään ne kaikki samaan saatana sumppuun. Ja tuodaan se modernin tekniikan esiin. Epäonnistuen todella räikeästi. Meinaan tässä on niin huonosti tehtyä erikoisefektejä. Siis todella huonosti. Ne häviää 2:lle jopa ihan niin kuin 100:0. Ja sitten tässä oli epäuskottavaa seikkailua. Ja se meni jopa siihen suuntaan, että vähän liikaa seikkailumaiseksi jopa. Tässä ei ollut oikeasti graafista väkivaltaa pätkääkään, tässä ei kiroiltu pätkääkään, tässä ei ollut niin kuin mitään. Tämä on vaan ja ainoastaan tehty sen ajan nuorille Marvel-yleisön ystäville. Ja tämähän floppasi tosi pahasti, joten ne lähti taas uudestaan myöhemmin sitten tätä Terminaattoria kehittelemään niin kuin uuteen suuntaan, mutta sitä leffaa sitten käsitellään vähän myöhemmin. Tähtiä mä haluan tälle tietenkin antaa, joten tähtiä tulee tasan 1 kappale. Mä en tämän huonompaa skifileffaa enää tiedä. Siis silleen niin kuin, että, tässä, että kun sulta viedään ihan oikeasti, kun sä oot lapsi, sulta viedään lelu kädestä. Mulla oli vähän sama olo tässä elokuvassa, kun tän näki. Että sulta vietiin se viimeinenkin murunen sieltä vitun kädestä ja sun jätettiin sinne näin, että vanhemmat nauraa ja paskoo sun päälle. Abbasi ottaa arskaa. Vuonna 2017 hän ilmestyi sitten Arnold Schwarzeneggeriltä elokuvan nimeltä Aftermath. Kyseisen leffan hän ohjasi Elliot Lester, joka ohjasi semmoisen ihan ok toimintaelokuvan nimeltä Bleach, jota tähditti sitten tää. Sano nyt tää kaljupää, enkku jatka. Toi siis
Statham. Niin, Jason Statham. Niin, että se oli mun mielestä ihan ok, katsokaa se. Kyseessä on semmonen niin kuin tusina leffojen ohjaaja, joka kuitenkin pääsee silloin tällöin tekemään vähän niin kuin isomman nimen kanssa leffaa. No kyseessä leffahan kertoo siitä, että Arnold Schwarzenegger esittää Romanen-nimistä äijää, jonka perhe kuolee lento-onnettomuudessa, ja hän lähtee sitten tutkimaan sitä lento-onnettomuutta ja selviää, että miksi näitä nyt sanotaan, näitä ihmisiä, jotka ohjaa niitä lentokoneita siellä taivaalla, niin hän teki virheen se äijä ja ne lentokoneet törmäsivät sitten yhteen siellä. Ja Arnoldi alkaa sitten lähtee kostoretkellä sitä äijää kohtaan. Tämä oli vähän samantyylinen elokuva jopa kuin Maggie. Tätä alkoi vähän ottamaan jopa tosissaan, niin Arnoldi oikeasti näytteli hienosti. Hänestä näki sen, että häntä vitutti tosi pahasti. Hänellä oli paha olla, hänen perhe oli lähtenyt ja sitten hän oli valmis tekemään ihan mitä vaan perheen, että hän saa niin kuin pääsee niin sanoisti tasoihin. Ja samalla hän me sitten seurataan myöskin tätä jätkää, joka onnistui vähän möhlimään siellä, että miten se hänen elämään vaikuttaa, kaikki se tekeminen sun muuta. Oikeasti mä suosittelen sellaisella niin kuin vahvan draama-elokuvan ystävillä tätä. Ei tätä silleen voi varsinaisesti edes haukkua. Tässä on kaikki oikeasti silleen hienosti tehty ja tälleen. Ja aika pitkälti, jos mä oikein ymmärsin, että meni niin kuin tosi tapahtumien mukaan tämä koko leffa. Ja silleen. Mutta elokuvan ehkä ongelmaksi kuitenkin muodostuu se, että tämä on vähän kuitenkin vähän liian epäkiinnostava Arnold-elokuvaksi. Ja mä en halua nähdä Arnoldia vahvoissa draama-elokuvissa. Mä haluan nähdä hänet jossain ihan muissa elokuvissa. Mä pidän siitä piirteestä, että hän tekee silloin tällöin aina jotain tällaista. Enkä mä todellakaan, se ei ole multa mitään pois, enkä mä lähde sen mukaan sitä haukkumaankaan. Vaan se, että Arnoldin näyttelytaidot eivät riitä tämmöistä elokuvaa viemään keskinkertaisuutta kuitenkaan eteenpäin. Tarvii olla paljon vahvempi näyttelijä luonteeltaan, että tämmöistä elokuvaa pystyy viemään ihan omalle tasolleen. Tämä vaatii oikeasti näyttelijöitä tämän tyyliset läpät todella paljon. Mä annan tähtiä tälle 3 kappaletta, koska oikeasti tämä oli tosi hieno yritys kuitenkin sitä. Ja oikeasti sen isän surun ja tuskan tunsi kotisohvalla asti, joten 3 tähteä ihan ehdottomasti. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 2017 hän ilmestyi Arnold Schwarzeneggerin elokuvalta nimeltä Killing Gunther. Ja mä sain siitä kuulla vähän silleen, että kannattaa oikeasti katsoa, että kyseessä on aika erikoinen tapaus. Kyseessä leffan hän ohjasi mies nimeltä Taram Killam. Mies tuli aikaisemmin ehkä kuitenkin näyttelijänä tunnetuksi, mutta nyt hän yrittää lyödä sitten ohjaajana, käsikirjoittajana ja tuottajana niin kuin läpi. Tässä on vähän silleen yritetty yhdistää niin sanotusti found foodake ja sitten tätä modernia toimintaa silleen, että siihen on lyöty niin vitusti niin kuin huumoria mukaan. Arnold itsessään hän näyttelee tässä ehkä sen 10-15 minuuttia, että hänellä sen isompaa roolia ei ole. Tässähän on juonena siis se, että Arnoldia yritetään saada hengiltä, kun maailman parhaat palkkamurhaajat kerääntyy sitten yhteen ja yrittää sitten Arnoldia vetää päiviltään, mutta epäonnistuen törkeästi jatkuvasti kohtauskohtauksen jälkeen. Arnoldihan ilmestyy sitten vasta siinä loppuvaiheessa, siinä aletaan selittämään elokuvan tapahtumia, niin siinä vaiheessa alkaa. Ja se oli mun mielestä hyvin tehty. Ja se oli oikeasti, kun Arnoldi tuli kuviin, niin ne oli oikeasti hauskoja kohtauksia. Ja mun mielestä se oli hyvin tehty. Ja tälleen elokuvan ongelmaksi taas muodostuu se alkuvaihe, että sä et oikein ota selvää, että onko tämä nyt komedia vai mikä tämä on. Ja siihen toi leffa mun mielestä vähän niin kuin jopa kaatuu. Arnoldi näytteli mun mielestä hienosti ja tässä oli mun mielestä tässä oli hienoja verikohtauksia, etenkin hienoja räjähdyskohtauksia, kun ottaa huomioon tosiaan, että tämä on vähän semmoista niin kuin found footage-kamaa. Niin ne oikeasti se yksi kadun pätkä, niin kun ne räjäyttää kaikki autot siinä, niin se oli hienosti tehty, niin siitäkin pisteet ehdottomasti.
Joten mä annan tälle nyt tähdet sen kummemmin rupattelematta, ja tähtiä tulee 2 kappaletta. No, parempikin totta kai en olisi voinut olla, mutta ottaa huomioon, että tämä on kaikki aika tuntematonta porukkaa, mikä tätä leffaa on ollut tekemässä, että Arnoldi on ollut varmasti ainoa, joka tässä on ollut se rahan tulon tae. Abbasi ottaa arskaa. Vuonna 2019 valmistui Arnold Schwarzeneggerilta ja Jackie Chanilta semmoinen elokuva kuin Iron Mask. Mä en sitä elokuvaa tule arvostelemaan. Ensinnäkin kyseessä on venäläinen elokuva, ja jos haluatte ne kohtaukset nähdä, niin käykää YouTubesta kattoon, ne löytyy kaikki sieltä. Nämä jätkät on ihan täysin niin kuin sivutuotteena tuossa leffassa, että ne on se 5 minuuttia siinä elokuvassa, jota et siitä. Toinen syy, miksi mä en halua kyseistä leffaa arvostella, on se, että tosiaan, että olette varmaan huomannut, että tuolla Ukrainassa päin on jotain meneillään, niin minä en halua missään nimessä edes antaa pientäkään huomioon venäläisille elokuville, venäläiselle musiikille, venäläiselle viihdetuotannolle, venäläiselle urheilulle ja sun muuta. Haluan pysyä täysin ulkopuolella ilman, että mun rahoja riistetään niihin suuntaan millään tavalla. Joten me siirrytään tähän seuraavaan elokuvaan, joka tuli samana vuonna, eli tämä viimeinen Terminaattori-elokuva, eli tämä Dark Fate. Tämä leffahan on sitten se, missä tämä Linda Hamilton ja Arnold Schwarzenegger sitten viimein kohtaa, ja tähän on sitten saatu pari muutakin semmoista sivuhahmoa, mutta näiden kahden hahmon ympärillähän tämä elokuva pyörii, ja sitä elokuvaa myöskin myydään. Yritettiin ottaa askel vähän lähemmäksi taas tähän väkivaltaisuutta, mutta epäonnistuen taas tosi törkeästi. Tämä elokuva ei ole oikeasti millään tavalla kaksinen, ja edelleen mä oon tosi vihainen siitä näin, että mitä vittua on tapahtunut sen Terminator 2 jälkeen, kun James Cameron on vaan antanut tapahtua tuon koko paskan silleen näin, ja nyt se tämän elokuvan myötä niin kuin tuottajan pallilla on yrittänyt myöskin kaapata sen taas takaisin epäonnistuen todella törkeästi. Mulla ei oikeastaan enää James Cameronia kohtaan mitään sen suurempia luottoja tulevaisuutta ajatellen. Esimerkiksi Avatar-sarja ei tule kiinnostamaan mua vitun pätkän vertaakaan. Ja enkä varmasti tule kyseisiä jatko-osia enää edes katsomaan. Tämä leffa oli mulle tosi iso pettymys. Tämä taitaa olla toisiksi huonoin Terminator-elokuva. Terminator Genesis sai 1.5, niin tämä elokuva saa sitten, ei kun, saiko se ykkös? Tai Genesis sai ykkös? Vähän. Joo, no kuitenkin Genesis sai ykkösen, niin tämä elokuva saa 2. Enempää mä en oikeasti voi tällä antaa. Tämä on oikeasti vitun tylsä, tässä on huonoja efektejä. On tässä kuuleja, muutama kuuli hahmo, esimerkiksi Linda Hamilton oli kiva nähdä, että hän oli taas tullut takaisin, mutta ei hän pysty mitään, et sä pysty paskaa kullaksi muuttaa, vaikka sä kuinka sitä yrität vuolaa. Ja samahan sitten Arnold Schwarzenegger oli vähän niin kuin omasta mielestäni vähän jopa sivuosassa tässä. Ja ne 2 ja pari muuta hahmoa, mitä tuossa tuli, niin ne ei sanonut mulle yhtään mitään, ja koko elokuvan kiinnostavuus oli täys nolla. Joten 2 tähteä saa riittää. Ja arvakkaas mitä? Se oli sitten Arnoldi tässä, joten kuten tuli puhetta, niin 30.7. Arnoldi täyttää sitten vuosia, ja meillä tulee olemaan live-lähetys sitä myöden. Ja tulevaisuudesta myöskin sen verran. Mä oon tässä 2 vuotta yrittänyt saada aikaa tehdä Tony Scott-putkeen, ja mä tuun tekemään sen syyskuusta lähtien sitten nytten. Ja se on ihan lupaus, ja mä pidän huolen siitä, että Ville vaikka potkii mua perseelleen sitten, että nyt vittu sä kuvat ne pois alta, kun sä kerran mennyt lupaamaan. Joten se on Arnoldi, nyt oli tässä. Tää oli nyt kaikki tässä, ja oli oikeasti tosi hauskaa, oli valaisevaa. Olihan Arnoldi jo ennestään todella tuttu kaveri ja elokuvat todella tuttuja, joten ei siinä mitään.
te menette ihan oikeasti käymään. YouTubessa otatte Videospace-kanavaa haltuun ja muistakaa levittää sanaa ihan kaikille kavereille ja jakaa linkkejä mahdollisimman paljon. Käykää kommentoimassa mun videoita, kertokaa mitä mä voisin tehdä paremmin tai tulisi vaikka, että mitä te haluaisitte, että mä tekisin vaikka tulevaisuudessa. Ja Facebookissa sama homma. Siellähän on tietenkin Videospace oma kanava ja käy tykkäämässä. Siellä on semmoinen alalaatikko kuin Videosäkki. Käy siitäkin tykkäämässä. Niin ottakaa kaikki mahdollinen Videospace-kama haltuun, niin hyvä tulee. Mutta ei tässä mitään. Me nähdään syksyllä. Apassilla on asiaa, niin Tony Scott-spesiaali tulee silloin. Kiitos teille, olette olleet rakkaita. Tämä on ollut aivan mieletön matka taas kerran. Nähdään hyvin pian. Kiitos. Hyvä.